fuck? Oof. Oof. Pentachen is back, mate. Get up, boys. What the fuck, dude? You're way too fast. Shit. Mä katon CT:stä sitä nuttumisen. Reporter girl. Nice. Ei ole ihan mitään. On se helppoa. Liikattu kaksi ajalla. Ai vittu vedessä. Vesivika. Eikö siellä, siellä. Legenda. Kaksi vittu. Ota ei. Nää seuraavassa videossa pentachen.